Spratsi maksaa 35 €. Ihku. Onko sulla joku ongelma, angstipelle? Sä et kuulu meihin sekin mustatukkainen ääliö. Hei, saanko mä tulla mukaan omenavarkaisiin? Siis hei, eihän sulla edes Spratsi. Tää on Yrjää. Joo, se on aika ruma. Hei, hetkoni, sillä tää paskaa korvus. Antakaa mulle vanutuppoja, niin mä voin putsaa tänne ihan Voi vittu! Lilo? Lilo? Missä se on? Missä se rakkari on? Ai perkele, mun nilkka! Paras eikä rattiappa! Painu kotiin selviin! Lilo, avaa ovi, salkkarit alkaa. Lilo, ovi auki ja telkkari myös. Miks? No kun mä haluan nähdä, mitä Ismolle ja Sallalle kävi. Siksi. I don't hear anything. Saan mä se itsekin auki. Missä vasara? Oi jumalauta, kakara, sä kuolet ton jälkeen. Olipa kerran siskoa häntä, koska niin kuulet vaikka hän husi. Ensiksi sit kun mä pääsen sinne sisälle, niin sitten mä hirtan sen, sitten mä poltan sen, sitten mä ammun sen, sitten mä annan sille karkkia ja laitan tuutimaan. Hei! Kristove? Ovi näyttää varsin ehjältä. Juu, siis totta kai se on sisäpuolella trikkiä. Sä uskot mua ja okei, mä valehtelin. Aihtoisi kilometrien päähän. Etkö kerro nimeäsi? Olen Nani, palveluksessanne herra... Lipponen. Lipponen? Eikö se ole paljon? Ylimäärihenkilöt. Mutta te annatte Lilon huoltaja. Olen, mutta tänä pääsen sisälle vain koiraluukusta. En alennu. Okei. Mä käyn räjäyttämässä oven. Tän. Ai, nokkospuska! Rouva, käyttäytykää asiallisesti. Odottakaa, vähän dynamiitit. Näin ja sitten tästä näin ja tuota. Ovi on auki, kaljaa, viinaa. En käytä alkoholia, olen raitis. Ei huolta, löytyy myös teetä! Niin siis ei, kun meillä onkin kaikki loppu. Jääkaapista ja kaikkialta. Hei, joo. Pontikka! Keitätkö sinä laitonta pontikkaa? Ei kun, kaalikeittoa. Tuoksuu ihanalle. Se on pontikkaa, mä maistan jo. Lilo, ei sitä nyt vielä saa. Tai siis hyi, Lilo, hyi. Yäk. Ei mukulla paskas kättä. En viitti, voi tulla luumuuttumia. Olet niin iso setä. Sulla on kyllä rumat hampaat. Kävin juuri valkaisemassani. No ei kyllä siltä näytä. Kuules, Penska, näytä omat hampaas. Nyt, heti. Nyt. Mulla ei oo niitä enää. Nani vähän suuttui mulle, sitten se löi mua ja kyllä sitten sattui, joudui sairaalaan ja ainakin lähti tosi paljon. Montako? Joo, lähti ihan hirveästi hampaita. Ainakin 5 mä laskin. Ja sattu. Joo, tosi paljon. No niin, en ole koskaan päästä sinua pöhnättä, siis se mä karkeen. Mennään tekemään nyt suolakorkoja. Hän on vähän outo, juu. Juotavaa. Mulle kelpaava mummon muusi ja porkkana. Niitä ei täältä löydy. Sinä olet huono huoltaja. Sinulla ei ole edes mummon muusi ja porkkanaa. Mitä tiedät?
Tada! Mitä perskottia? Tää on oikeesti tosi kivaa. Ekaksi mä kiusaan kavereita, sitten... Tässä on tavallinen kurkkuresepti, ole hyvä. Kiitos! Kuules. Nyt ihan vain tiedoksi. Nyt tämä ovi on oikeasti rikki. Kuule sitä yrityksestä. Ei, kun ne oli oikein. Eikö ne ollut? Tää tappi. Okei. Mene sisälle! Eikä mennä. Eikä! Mä sisälle! Ei! Okei, ehkä ei. Oi vittu, no! Onks jo? Puhutaanpa sinusta. Oletko poskainen? Kurkkuja! Voodoo'ta! Kurkkuvoodoo'ta! Ravistellaan! Kurkkuvoodoo on kiva!